Olen Leena Mathiesen, johtava työmarkkinalakimies Helsingin kaupungin henkilöstökeskuksesta. Mitä minun pitäisi tietää ennen kuin aloitan tuon teon? Suomalaisessa työelämässä noudatetaan suomalaisia lakeja ja sopimuksia. Työnantaja ja työntekijä tekevät kirjallisen työsopimuksen ennen työnteon alkua. Molemmat osapuolet allekirjoittavat sopimuksen ja työntekijä saa siitä oman kappaleen. Työsopimuksessa sovitaan keskeisistä palvelussuhteen ehdoista. Sellaisia ovat esimerkiksi tehtävänimike, työtehtävät, työpiste, missä työ tehdään, onko työsopimus vakinainen vai määräaikainen, noudatettava työehtosopimus, työnteon alkamisajankohta, päivä, ja jos on kysymys määräaikaisesta työsuhteesta, myös työsuhteen päättymispäivä. Samoin sovitaan palkkaus, työaika ja vuosilomaoikeus. Koeaika asetetaan työnteon alusta ja sen tarkoituksena on katsoa, onko työ ja työntekijä odotusten mukainen. Työnantaja ja työntekijä voivat molemmat irtisanoa työsopimuksen purkautumaan välittömästi koeajan kuluessa ja työsuhde päättyy heti. Samoin kerrotaan irtisanomisajat ja perusteet. Vakinaiseen ja pitkäaikaisiin sijaisuuksiin tuleville tehdään työhöntulotarkastus työterveyshuollossa ennen työsopimuksen tekemistä. Perehdyttäminen jatkuu sitten työnteon alettua. Onko työvaatteita pakko käyttää? Jos hygieeniset syyt tai työturvallisuusmääräykset edellyttävät tietynlaisen suojavaatteen tai työpuvun käyttöä, niistä ei voi kieltäytyä. Saako työntekijä käyttää oman kulttuurin vaatteita tuon aikana? Työtehtävät määräävät, minkälaisia vaatteita työssä ollessa käytetään. Ja niiden työvaatteiden tulee olla sellaisia, että työntekijä voi tehdä kaikki työtehtävänsä kuuluvat tehtävät. Samoin juuri hygienisyyden ja työturvallisuuden edellytysten tulee täyttyä. Pukeutumiseen voidaan puuttua vain erittäin painavista syistä. Ja ne syyt täytyvät perusteet olla kaikille työntekijöille samat. Pitääkö minun ostaa ne itse? Jos työnantaja edellyttää tietynlaisen työvaatteen, suojavaatteen pitämistä, työnantaja huoltaa ja hankkii silloin työvaatteen. Muussa tapauksessa työntekijä joutuu itse hankkimaan työvaatteensa. Kuinka monta taukoa on? 1 ruokailutauko ja sen lisäksi kunnallisissa sopimuksissa on kahvitauko. 1 kahvitauko 10 minuuttia. Miten pitkä ruokatauko on? Saako taukojen ajalta palkka? Taukojen pituus riippuu aina työstä. On erilaisia sopimuksia. Esimerkiksi toimistotehtävissä ruokailutauko on yleensä puoli tuntia. Työntekijä voi poistua tauon aikana työpaikalta ja tällainen tauko ei kuulu työaikaan, joten sen ajalta ei makseta palkkaa.
Sitten esimerkiksi sairaalassa hoitotyössä työntekijä ei voi poistua työpaikalta työpäivän aikana. Ja tällöin hän ruokailee työpaikalla työnantajan osoittamassa paikassa ja tauon pituus on noin 15-20 minuuttia. Ja koska tämä on työaikaa, se on silloin palkallista. Kuinka monta päivää voi olla kotona ilman lääkärin todistusta, jos on sairas? Käytäntö vaihtelee eri työnantajilla. Helsingin kaupungilla voi olla pois työstä ilman todistusta 3 ensimmäistä sairauspäivää. Tällöin ollaan poissa esimiehen luvalla. Ja esimiehelle tulee tehdä ilmoitus sairastumisesta mahdollisimman nopeasti. Esimiehellä on kuitenkin mahdollisuus aina vaatia lääkärin todistus jokaisesta poissaolopäivästä. Maksaako lääkärin todistus? Työterveyshuollon antama lääkärin todistus ei maksa. Jos henkilö kuuluu julkisen terveydenhuollon piiriin, hän voi saada todistuksen myös omalta terveysasemalta. Yksityisen lääkärin todistus on aina maksullinen. Voiko tehdä kevyttä työtä, jos on raskaana? Raskaana ollessa voi tehdä yleensä sitä omaa työtä ihan sinne äitiysvapaan alkamiseen saakka. Äitiysvapaalla henkilö ei ole työssä ja se alkaa 50-30 päivää ennen laskettua synnytysaikaa. Voiko työaikana rukoilla? Työssä olevien taukojen aikana voi rukoilla. Ja työnantaja voi järjestää rukoilemiseen erillisen tilan. Saako olla pois töistä, jos on uskonnon juhlapäivää? Juhlapäivät, vapaapäivät määräytyvät suomalaisessa työelämässä suomalaisten työehtosopimusten mukaisesti. Eli eri kulttuurien juhlapäivä voi osua työpäiväksi. Tällöin työntekijän kannattaa keskustella asiasta oman esimiehen kanssa ja esimies voi myöntää hänelle esimerkiksi vuosilomapäivän tai liukumavapaapäivän. Esimies voi myös suunnitellessaan työvuoroja ottaa huomioon eri kulttuurien vapaapäivät.